No siis, Janina kertoo ideat, aina mitä lähdetään tänne digitaaliseen väylään laittamaan ja minä sitten kasaan raamit ja sitten ne käy vielä Janinalla uudestaan ja sitten katsotaan, että onko ne samanlaiset ne ajatukset vai ei, yleensä ne on. No Hannen tekeminen täällä konkreettisesti näkyy siis aivan koko ajan. Niin somessa kuin itse niin kuin myymälässä, että me ollaan tosi paljon kumpikin niin kuin läsnä ja näkyvästi täällä. Uusia ideoita ja toimintatapoja. Kaikki. Niinpä. Kyllä se on niin kuin kaikki. Et ei, niin kuin, tässä mennään vähän tälleen käskynkää koko ajan. Et, Janina saa idea ja se kertoo mulle se ja sitten mä teen siihen raamit siihen ideaan. Ja niitä tulee paljon. Kyllä. Se on aina, kun Janina tulee ovesta sisään, että nyt mä saan idean, niin sitten on aina silleen, että jaha, no niin, ootpa minä istahan alas kuuntelemaan. No, jatkuvasti seurataan kuitenkin sitä, että minkälainen, niin kun, minkälaiset jutut toimii tuolla digitaalisessa väylässä ja markkinoinnissa, että seurataan niitä trendejä ja kumpikin tekee sitä työtä koko ajan. Ja sitten niitä ideoidaan yhdessä ja muovataan niitä yritykseen sopiviksi ja meidän näköiseksi. Kyllä, ja me kuitenkin palaverrataan se pari kertaa viikossa, että me ollaan koko ajan niin kuin sitten se, että mitä oot mieltä vaikka tästä ja käydään niin kuin läpi, että tehdään suunnitelma alkuviikosta ja loppuviikosta, sitten käydään läpi, että mikä tai onko tullut jotain uusia juttuja, että mitä kannattaisi huomioida ja muuta, että tehdään sitä niin kuin ihan älyttömän paljon. Kyllä. No siis koko projekti, niin on kai niitä jotain, mitä niin kuin haluaisin ehkä myöskin nostattaa, mutta onhan siis tämä ollut ihan uskomaton. Niin kuin aikamoinen matka. Kyllä, nopee. Nopee, hirveellä tahilla. Toki se kuvastaa meitä kahta aika paljon. Värikäs. Paljon naurua, yllättävän vähän hermojen kiristystä. Ja sekään ei johtunut meistä kummastakaan, vaan ulkopuolista tekijöistä. Aika hyvin. Kyllä. No semmoiset terveiset niin kuin työnantajille, jotka harkitsee opiskelijaa sinne itselleen, niin siis ehdottomasti, niin kuin mä oon sanonut koko ajan tässä matkan aikana, että en olisi voinut kuvitella, että natsaa ihan näin hyvin. Vaikka olihan se nyt oletettavissa, kyllä, mutta et kuitenkin siis ihan olen päivittäin kiitollinen tästä. Ja niin on minäkin. Ihan uskomaton mahdollisuus, uskomattomasti opin kaikkea uutta. Uskaltakaa lähteä, kasatkaa itsellenne osaamista, kerätkää, imeekää aivan kaikki. Ja sitten se työpaikka, mihin haette, niin ottakaa siitä selvää, niin että tiedätte, että mitä siellä on. Mitä siellä niin kuin tehdään. Ja rohkeasti vaan. Ei koskaan tiedä, mitä voi tapahtua. Voi tulla vaikka tämmöinen kosmoska tehtyä. Suosittelen kyllä ihan vahvasti.